niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa me katsottais, että kuinka hyvin näkee 10 euron lisävaloilla. Niin löysin tällaset Truckstarin halogeeni lisävalot tori.fi:stä. Oli 10 euroa pari hinta ja mä oon tarkastanut, niin siellä on sisällä tollaset 100 wattin H3-polttimot ja 12 voltilla toimii. Voitais tässä testata akun avulla, että kuin hyvin näillä näkee, ja voitais verrata vaikka tuohon 32 tuuman ledipaariin, että näin. No niin, nyt olis navat kiinni ja on tosiaan kaukovaloiksi tarkoitettu, eli on kohtuu leviä tuo valokeila. On vähän hankalassa asennossa, niin en pysty kovin tätä korkeutta säädellä, mutta näin se näyttäisi. Näissä on vielä tällainen parkkivalo, että itse ruukaan tällaiset kytkiä, että palaa samaan aikaan kuin auto omat ajovalot. Ja näin. Voitais tässä vielä vaihtaa nämä parkkipolttimot ledeihin. Ja katsotaanpa kohta tuo ledipaari, että kuinka hyvin sillä näkee suhteessa näin. Niin, ja tää ledipaarihan lähtee valaisemaan 3, 2, 1 nyt. Tää on työvaloksi tarkoitettu, niin voi siitäkin vähän poiketa, että on laaja valokeila, mutta sanoisin, että kyllä nämä kompaktit pikku lisävalot on ihan hyvä lisäys sinne henkilöauton keulalle. No niin, aloitetaan polttimon vaihto sille, että avataan tuo ruuvi tuosta. Noin. Sitten pitää tuo saa auki. Katsotaan, jos tällä sais. Ei saa. Ei löydy parempaakaan työkalua, niin tästä sähköpihdeillä. Jos se tämäkään onnistuisi. Noin. Sittenpä tää lähteekin tuosta. Noin. Ja tässäpä tää parkkipolttimo on. Napataan se irti ja tästä vähän lediä tilalle. Pitää kokeilla tuo napaisuus, että näissä ei taida lukea sitä, niin ne oikein päin. Kokeillaanpa nytten tuolla akulla. No niin, testataanpa. Ja noin, syttyyhän se.
Eli se meni oikein päin. Sitten voidaankin ottaa akku pois. Laitetaanpa tää takaisin tänne ja noin. A few moments later. No niin, nyt olisi umpio paikoilla ja laitetaan tähän päälle tämä musta muovikehys. Olisikohan se nyt? No niin, nyt se olisi paikoillaan ja lyön tuolta vielä tuo. Ruuvi kiinni. A few moments later. Olikin vähän väärä työjärjestys, eli nyt se menee sinne vähän helpommin. Sitten lyön tämä muovi tähän kiinni. Sitten on sama operaatio tälle toiselle lampulle, mutta sen mä nyt jätän kuvaamatta. Kiitos kun katsoit ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro!